tapparaisuus merkittää mulle aika paljon, että sitä ei oikein voi sanoa mitenkään kuvailla. Että 4-vuotiaasta asti mun elämässä mielessä koko ajan, kun mä ekan kerran hokkarit laitoin jalkaan. Että kyllä, niin kuin, kyllä se on niin tosi tärkeä juttu mulle. Anton Levtsi muutti vanhempiensa kanssa jo 3 vanhana Tampereelle ja on siitä asti viihtynyt ja rakastanut Suomen kiekkopääkaupunkia. Se on ollut mun tavoite ihan pikkupuolista asti, että Tapparassa pääsi joskus voittaa jotain. Ja nyt ollaan lähellä, mutta vielä tarvitaan se yksi. Hyökkäjä takoi kovia pisteitä Tapparan juniorivuosina, mutta liigapaikan valtaaminen otti aikaa. Kärsivällisyys oli ajoittain koetuksella, kun Levtsi tahkosi kaudet 2015-18 Mestistä Lekissä. Vuosia takaperin oli mahdollisuus lähteä johonkin muualle, mutta mä en nähnyt sitä, että mä niin kuin haluaisin lähteä. Mä halusin niin kuin täällä just kehittyä paremmaksi pelaajaksi. Ja kun mä näin, että täällä on niin kuin, saa niin kuin hyvän mahdollisuuden kehittyä ja ei ole mihinkään kiire. Ja niin kuin mentiin vuosi kerrallaan ja sitten niin kuin, mä luotin tän näihin tyyppeihin, ketä täällä on. Ja se on niin kuin, ollut mulle tosi tärkeä ja mä oon huomannut, että se on niin kuin, tuottanut vuosi vuodelta tulosta, niin mä oon pienestä pojasta tykännyt pelata kaiken maailman mailapelejä ja pallopelejä, että mä oon niissä ollut ihan hyvä niin kuin joka lajissa. Ja sitten tässä jääkiekossa sillä ei pärjää muuta kuin tiettyyn pisteeseen asti. Ja sitten alettiinkin mittaan sitä luistelua ja kamppailuvoimaa ja sen eteen ollaan tehty hommia, niin se on varmaan se suurin syy, miksi mä oon päässyt tähän pisteeseen. Maara. Maara. Mitä turri? Ei mitään. Toikko lohta? Eikö teille tuu tähän näin koju? Olin ekoja vuosia miesten niinku sarjoissa ja kopeissa, niin ei ehkä tullut sitä omaa persoonaa esiin, mitä kumminkin tässä vaatii, jos haluaa niinku pärjätä urheilijana. Että kyllä tässä niinku henkistäkin puolta ollaan menty niin kuin kehitetty sitä puolta, että se on tosi tärkeä tässä niin kuin lajissa. Mutta nyt kyllä mä mun mielestä olen oppinut sen, että kyllä niin kuin oma itsensä pitää olla, jos haluaa niin kuin pärjätä. Että ei voi mennä mihinkään kuoreen, silloin ei tule kyllä yhtään mitään. Oma pelipaita tuo. Levtsiä voisi kuvailla velikullaksi. Hän on erittäin pidetty joukkueen keskuudessa ja etenkin omaperäiset lausahdukset ovat jääneet elämään omaa elämäänsä. Niin, kyllähän niitä taitaa sitten varmaan tulla, mutta en mä niitä niinku huomaa sillä lailla. Mä niinku vaan, niinku tossa puhuttiin, että mä oon oma itsensä, sitten nuo jätkät niitä kirjoittelee välillä ylös. Otetaanpa muutama esimerkki. Pirkanmaan nimikkolintu. Se ei ole Ilves. Hyvä. Ja viimeinen, mikä on Irvinin etunimi? En tiedä, mutta tuttuja on. Hyvä, kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Just joku alkoi soittaa. Tammerkosken sillalla raikaa lauluni. Tampere, joo. Helmimestä, ollaan. Ei ole tää loppu just.